Moikka! Mä oon Vilma ja mä toimin tänään Huhu-haamuna. Elikkä Heidi on voittanut Facebookin kilpailusta 1500 € lahjakortin hulluille päiville keskiviikkoon ja mulla on täällä Heidin ostoslista. Sinne kuuluu muun muassa laajapuotelkkaria, digitaalikameraa, kantin kelloa ja hupparia sekä huonekaluja. Elikkä toivotaan, että kaikki löytyisi ja lähdetään nyt Heidin puolesta rynnimään. Mä yritän etsiä nyt Heidille Nikonin digikameraa. Menin tuota. Eli nyt mennään hakemaan Heidille kantin kelloa. Moi! Kantin kelloa nyt siis. Kiitos paljon! Metsästään. Tää LG:n Edismart TV. Joo. Sitten lähdetään 4. kerrokseen etsimään ulkokalusteita. Moikka! Mä haluaisin 2 tollaista tuolia ja 1 pöydän. Kaikki nyt on saatu, mitä Heidi on käskenyt hakea. 2 puuttuu, nyt soitan Heidille, että olisiko hänellä jotain muita toiveita. Eli järjestelmäkameraa. Heidi vähän kiinnostaisi. Mennään katsomaan, onko sit jäljellä vielä. Kohta alkaa olla kaikki rahat käytetty. Katsotaan paljon tästä nyt vielä jää. Tosiaan nyt saldoksi on tulee nyt järjestelmäkamera, puutarhakalusteet, 1 digikamera, sitten oli televisio ja kantin kello. Eli aika hyvä saldo tähän mennessä. Noniin, nyt alkaa olla kaikki ostokset tehty. Heidillä on tosi hyvä saldo täällä tavaraa. Onnittelut vaan Heidille vielä kerran. Ei muuta kuin hyvää kevättä kaikille.